Mikko Kivi. Poihu, Annu Jortikka, Mikko Kivikoski, Ilkka Panerva. Iso aplodit Kivelle. Taitaa olla S-mitaleet kaapissa. Niin paljon voi nostaa pari uutta vuotta. Päin Nassin vetävä eka kerran vuonna 92 lämpille. Siitä oikeesti niin kauan aikaa, että monet pikku naskit olette vielä pois paketista. Tää ei näytä proona. Thank you.